Suomen punainen risti on antanut kansainvälistä apua jo yli 130 vuoden ajan. Me olemme osa kansainvälistä punaisen ristin ja punaisen puolikuun liikettä. Yhteisenä tavoitteenamme on antaa apua eniten sitä tarvitseville kaikkialla maailmassa. Syksyllä 2008 Suomen punainen risti jakoi ruoka-apua yli 35 000 etiopialaiselle. Varat saatiin Euroopan unionilta. Kyseessä oli järjestömme historian yksi suurimmista ruokajakeluista. Etiopiassa menetettiin tulvien ja kuivuuden takia 3 peräkkäistä satoa. Vuosien 2007-2008 aikana ruoan hinta kaksinkertaistui. Syksyllä 2008 välitöntä ruoka-apua tarvitsevien etiopialaisten määrä kasvoi yli 6 miljoonaan. Tilanne oli pahin Etiopian itä- ja eteläosissa. Maiseman vehreys voi antaa väärän mielikuvan. Kasvit eivät tuottaneet satoa. Maissien varret olivat kasvaneet, mutta kasveissa ei ollut tähkiä. Kansainvälisen punaisen ristin liitto välitti Suomeen tiedon Etiopian nälänhädästä. Suomen punainen risti päätti vastata avun tarpeeseen ja sai Euroopan unionilta rahoituksen ruokajakeluun. Mutta tässä ei puhuta nyt poditista ja pitästä. Niin, se on vaan laitava alue. Suomen punaisen ristin logistiikkakeskuksesta käsin kilpailutettiin Etiopian naapurimaiden ruoantuottajat ja suunniteltiin, miten ruoka saadaan perille. 2 miljoonalla eurolla hankittiin maissia, herneitä, ruokaöljyä ja lapsille tarkoitettua maissisoijaseosta. Syyskuussa 2008 Suomen punainen risti aloitti ruokajakelun Etelä-Etiopiassa. Suomesta lähti Etiopiaan 2 avustustyöntekijää ruokajakelua koordinoimaan. Suomen punaisella ristillä on 700 ammattilaisesta koostuva avustustyöntekijöiden henkilöreservi. Nämä ammattilaiset ovat valmiita lähtemään avustustyöhön hyvinkin lyhyellä varoitusajalla. Avustuskohteessa toimitaan aina yhteistyössä paikallisen punaisen ristin kanssa. Etiopian punaisen ristin vapaaehtoiset olivat mukana järjestämässä ruokajakelua. He rekisteröivät avunsaajat ja mittasivat jaettavan ruoan säkkeihin. We are giving food for each individual household according to their family sizes. For each family size, just we are distributing 15 kilogram of maize and 1.5 kilogram of beans and also 0.5 liter for each individual beneficiaries, and also we are giving 4.5 Famix for each mothers and pregnant and also under 5 children. The volunteers are very important for us. They are the backbone of the Red Cross, and so they are working as volunteers.
and they are also just care of food, care of beneficiaries, because these volunteers are coming from the community themselves. So they are reliable for our distribution. Tämän ruokajakelun turvin ihmiset selviävät seuraavaan satoon asti. Kyse on tilapäisestä avusta. Ihmiset haluavat mahdollisimman nopeasti päästä palaamaan tavalliseen arkeen, päästä viljelemään maata ja korjaamaan satoa. Punaisen Ristin kansainvälinen liitto täydensi ruoka-apua jakamalla lisäksi siemeniä ja maanviljelystarvikkeita ja kunnostamalla kaivoja. Maidikka, kitirikka, miidi, uidikka, luidikka.